Aspolta väkevät toisen kvartaalin numerot. Mitkä oli toimitusjohtajan silmin pääkohdat toisen kvartaalin raportissa? Joo, hyvin tyytyväinen olen tietysti tähän toiseen kvartaaliin. Ja jos pikkasen lähtee taaksepäin, niin ensimmäinen kvartaali. Silloin sanoinkin, että olen vain tyytyväinen, että en ollut erittäin tyytyväinen tai niihin lukuihin. Niin kokonais ensimmäinen 6 kuukautta muodostui erittäin vahvaksi meillä. Kaikkien aikojen parhaaksi. Ja totta kai silloin toinen kvartaali on vieläkin vahvempi meillä, kuten sanot. Luvuthan tulee nyt toisella kvartaalilla läpi siitä, mitä me on tehty jo pitkään perustyötä. Ja suuret liiketoiminnat erityisesti paransivat eniten. Varustamo teki kaikkien aikojen parhaan toisen kvartaalin, aivan huipputuloksen toiseen kvartaaliin, yli 4 miljoonan liikevoiton. Telko teki kaikkien aikojen parhaan kvartaalin mihinkään kvartaaliin. Ja toinen kvartaali yleensä ei ole se vahvin, 3,6 miljoonaa ja Leipurin teki 5 kvartaalia peräkkäin vahvan parannuksen, nyt 50% tulokseensa. Niin kyllähän tästä täytyy olla konsernin toimitusjohtajana näihin omistettaviin yhtiöihin tosi tyytyväinen, että se kumuloituu sitten yli 7 miljoonan liikevoitoksen, osakekohtainen tuloskin kaksinkertaistui. Niin hyvällä mielellä ja tosi iloinen siitä, että pystyttiin todistamaan ne keväällä olleet kommentit ja viime vuonna Capital Markets Day kommentit, jotka tehtiin, niin että mennään ihan oikeaan suuntaan. Mutta ei vielä olla ollenkaan siellä, minne ollaan matkalla. Telko oli ainakin analyytikolle se raportin pääkohta. Toi telkolla ensimmäinen kvartaalihan oli ihan selkeä pettymys. Siitä, ja nyt toisella kvartaalilla liikevaihto takaisin selvälle kasvu-uralle ja ihan reipas parannus kannattavuuteen. Avaatko vähän, mikä tässä on taustalla? Joo, viime joulukuussa ensimmäisellä viikolla Kalle Kettunen sanoi Capital Markets Dayssä, että on toimenpiteet, joilla kannattavuutta parannetaan ja millä kasvua tehdään. Nyt tehtiin toiseen kvartaaliin telkossa 5,4% liikevoitto. Aletaan lähestyä niitä lukuja kohta pikkuhiljaa, mitä Kalle Kettunen lupasi 6-7% tasoon. Kasvu 9%, vaikka nyt erityisesti Venäjällä on kommunikoitu, että joistain asiakkaista luovuttiin vuosi sitten, eli se ero vielä näkyy negatiivisesti kannattavuuden vuoksi. No, mutta sen takia suhteellinen kannattavuus telkossa erityisesti Venäjällä ja kokonaisuudessakin parani voimakkaasti, niin tämä telkon tulos tuli läpi ne asiat, joita siellä on tehty nyt toisen kvartaalin aikana mukavasti. Siitä se tulee. Kyllä kirjoitettiin, että jonkun verran auttoi sitten sekin, että ensimmäisen kvartaalin rakennusteollisuuden sykli, vuoden aikasykli pääsi käynnistyy hiukan myöhässä. Itämarkkinoilla johtuu pitkästä keväästä ja talvesta, niin, mutta ei se selitä näin hyviä lukuja yksinomaan, mutta pienenä lisänä siellä. Niin tämä oli hyvä telkon kvartaali. Teitte katsauskaudella ihan merkittävän yrityskaupan ESL:n puolelle. Ostitte tämmöisen ruotsalaisen varustamon A to B at C, taas meidän nimikin oikein, shippingin. Kyllä. Niin avaatko vähän tätä yrityskauppaa ja sitä strategista logiikkaa sen taustalla? Joo. ESL on ollut vahvassa markkina-asemassa Itämerellä, jos sanotaan. Meillä on isot laivat Itämerelle, erittäin tehokas operaatio. On sanottu, että me ollaan teollisuuden raaka-ainekuljettaja. Se 12-13 miljoonaa tonnia vuodessa. Ja useamman vuoden itse asiassa on tehty tätä yrityskauppatyötä, mietitty kohdetta, mikä strategisesti olisi paras fit meidän varustamoon. Nyt meillä on varustamo A to B at C, jonka kilpailuviranomainenkin on hyväksynyt, eli me päästään ensinnäkin pelkästä raaka-ainekuljettamisesta myös tuotekuljetuksiin, joka on iso asia. Toinen asia, me päästään sellaisiin isoihin asiakaspotentiaaleihin, johon me ei voitu tarjota aikaisemmin kuljetusratkaisuja, eli muun muassa metsäteollisuus. Metsäteollisuus on hyvin vahva, joka laajentaa meidän portfoliota asiakaspinnassa voimakkaasti, ja taas tuo operaation tehoa. Ja kolmas on sitten kasvavat volyymit, joihin me halutaan targetoida voimakkaasti, niin kuin bioenergia. Ja volyymit on kuitenkin sen verran pieniä kuljetusyksikkö kokoina, että meidän laivat on liian suuria. Nyt me päästään tuolla koko luokalla 4000-5000 tonnia, jos A to B, että se varustamo tällä hetkellä toimii, sellaisiin satamiin, joissa ei aikaisemmin voitu vierailla, sellaisia asiakkaisia, joita aikaisemmin ei voitu palvella, ja sellaisia laivaluokkia, joihin niiden lastikoko riittää. Tämä on loistava fit meidän varustamoon, ja me tullaankin kertoa syksyn aikana lisää varustamon taloudellista tavoitetta ja sitten sitä strategista tavoitetta, mihin mennään, niin tämän syksyn aikana tarkennetaan. Mutta tämä on otettu kivasti vastaan kyllä niin kuin asiakkaiden pinnassa, ja se on mukava tietää, että asiakkaat ovat olleet tyytyväisiä tästä meidän hankinnasta. Jos jatketaan vielä laivateemalla, teidän historian isommat investoinnit, nämä uudet LNG-alukset. Te kerroitte nyt Q2-raportin yhteydessä, että ne laivojen vastaanotto on viivästynyt. Joo. Onko tämä asia, mistä sijoittajan pitäisi olla huolissaan, kun otetaan huomioon, kuinka iso investointi tässä on kyseessä? Joo, ei missään nimessä pidä olla huolestunut. Tämä on ihan normaalia tämän tyylinen, että ensinnäkin
laivat voivat joskus muutenkin myöhästyä, mutta nyt puhutaan täysin uudesta teknisestä konstruktiosta, eli nesteytetty maakaasu, ensimmäiset alukset, kuivarahtialuksina, jotka valmistuu, täysin uusi design, joka vie 50% vähemmän energiaa yleensäkin aluksella kulkiessaan. Koko tämän kokonaisuuden rakentaminen oli ihan aikataulussa, mutta nyt me on tehty merikoeajoja ja halutaan olla aivan varmoja siitä, että tämä alus on juuri sellainen spesifikaatioltaan, suorituskyvyltään, kun se on ajateltu piirustuslaudalla olevan. No nyt me varmaan ollaan jo aika varmoja siitä, koska me uskallettiin kertoa, että seuraavan 2 viikon aikana ensimmäinen alus otetaan vastaan meille ja sitten toinen alus heti sitten perään siihen. Eli kyllä me nyt ollaan ihan siinä, että sen jälkeen pannaan koko kohti Eurooppaa ja tullaan tänne tekemään asiakastyötä, joka sitten taas entisestään parantaa meidän suhteellista kannattavuutta ja koko luokkaa. Niin ollut todella hieno projekti olla tällaisessa myös mukana konsernin toimitusjohtajana. Jäädä odottaa laivojen saapumista tänne. Kiitos Aki. Kiva, kiitos.